Ei tarvitse kuulua kirkkoon. Autetaan ihan kaikkia riippumatta uskonnollisesta vakaumuksesta tai kirkkoon kuulumisesta tai kuulumattomuudesta. Diakoniaruokailujen aluksi meillä on kirkkohetki, johon osallistuminen on täysin vapaaehtoista. Ja sekin on aika yksilöllistä, kuinka kokee sen, että osallistunko hartauteen ja osallistunko Jumalan palvelukseen. Jollekin voi olla jo osallistumista se, että kirkkosali ulkopuolella käytävällä kuuntelee hartaushetken, ja toki yhteisöruokailuihin voi tulla ihan suoraan vaan syömään, ei tarvitse osallistua hartaukseen, kaikki on vapaaehtoista.